Morjesta. Se on tullut taas aika, jolloin meidän hippien on pakko mennä parturiin. Mä oon kipeäkin vielä ottaa. Ei se mitään. Mä oon nykyään Punk-museossa töissä. Mä voi olla tämä helvetin hippi. Nyt on pakko mennä. Nyt ne tekee musta kauniin ja karismaattisen ja seksekkään. Toisaalta omasta mielestäni olen aina ollutkin sellainen, mutta olen kuullut myös eriäviä mielipiteitä. Mutta katsotaan mitä hovikampaani Leila minulle tänään tekee. Katsotaan millainen lopputulos. Kohta nähdään. Tämmönen siitä nyt tuli. Ei hassumpi vai mitä. Kyllä kelpaa taas. Käykää tekin Leilalla. Se on tossa Mekaninkadun ja Kalonyksen kadun kulmassa. Loistava paikka. Nyt ei muuta kuin kotiin näyttämään vaimolle, ettei ne ole enää hippi. Kaikkea hyvää teille. Moikka!